Marraskuussa 1998 Hyvinkään kiertokapulan kaatopaikalta löytyy ihmisen jalka. Ei niitä jalkoja kaatopaikalta sentään löydy noin vaan. Aika iso joku kappale tipahti sieltä kauhasta siihen ja... Poliisille alkaa selvitä, että tapauksen taustalla on raaka paloittelusurma. Siinä on erinäisiä asioita vaan niin kuin hyvin kammottavalla tavalla niin kuin loksahtanut yhteen. Miksi hyvä ystävä surmattiin jo vielä tällä tavalla? Eräänä marraskuisena iltapäivänä jäteauto saapui Hyvinkään kiertokapulan kaatopaikalle. Auto oli kiertänyt tavanomaisen reittinsä Uudellamaalla. Kuljettaja valmistautui purkamaan kuorman sovittuun paikkaan. Hänellä oli sen verran vanhempi auto, että hänen piti mennä aukaisemaan se takaluukku sieltä. Ja että se sai sen kuorman tyhjennettyä, niin hän huomasi sitten siinä jätteiden seassa, ennen kuin hän oli avannut sen oman kuorman tai no luukut, niin huomasi tämän jalan siinä. Ja... No tässä... Oli tavallaan onnea. Jos ei tätä olisi tapahtunut, siinä olisi toisenlainen auto, niin se olisi jäänyt sen roskakuorman alle. Ja voi olla, että sitä ei olisi ikinä löydetty. Hyvinkään poliisista tutkinnanjohtaja soitti meille keskusrikospoliisiin ja kertoi, että nyt on tiedossa todella umpipimeä henkirikos. Ja he pyysivät, että me otettaisiin sitä tutkintavastuu. Ja näin juttu siirtyi meille murharyhmään tutkittavaksi. Kyllä se tietysti mietittiin, että mikä tämä nyt oikein on sitten, että kun jalka löytyy kaatopaikalta, niin missä se on se loppu siitä ihmisestä. Mutta kyllä se tuli niin kuin mieleen, että mitä ilmeisemmin henkirikos tässä on kyseessä kuitenkin, että ei niitä jalkoja kaatopaikalta sentään löydy noin vaan. Keskusrikospoliisin tutkijat lähtivät kaatopaikalle. Mukaan otettiin myös oikeuslääkäri, koska oli tärkeää saada heti kaikki tieto löydetystä jalasta. Onneksi oli marraskuja vielä, että siellä ei pahasti haissu, mutta kaikki oli sekaista ja roskia joka puolella. Ja oli ensin vaikea edes hahmottaa sitä jalkaa siitä roskien seasta, mutta sitten kyllä hyvin se sieltä löytyi, kun sitten osasi sen katsoa. No oikeuslääkäri sanoi, että se on tietysti irrotettu sitten, ei minkään lääkärin toimesta, vaan jonkun muun toimesta se jalka kehosta. Jolloin vahvistui, että todennäköisesti tässä on nyt kysymyksessä henkirikos. Mietittiin siinä porukalla, että no missä muu osa ruumista on, onko se tällä kaatopaikalla, missä tämä on tapahtunut, kenen tämä jalka on. Ja siinä samalla sovittiin, että pikaisesti tehdään sille jalalle niin sanotusti ruumiin avaus. Ja se oli tutkinnan kannalta tärkeää, että pystytään arvioimaan sen henkilön pituutta, sitä jalasta, ikää ja mahdollisesti muita seikkoja. Mutta tärkein asia oli niin kun saada ensitoimet tehtyä, ja tuossa tilanteessa tärkeintä oli saada eristettyä se alue. Tämän kaatopaikan henkilökunnan avustuksella sitten, että koska tämä on mahdollisesti tullut sitten, kun nehän eri paikkoihin niitä sitten kippas sinne, että minä päivänä tämä on sitten mahdollisesti tullut sinne, tämä kuorma. Ja se aika pian hahmottui, että se paikka, mistä se löytyi, niin siihen on kahden päivän aikana ajettu kaatopaikka roskia Keski-Uudenmaan alueelta ja Helsingin alueelta. Niitä kuormia itse asiassa oli ajettu kahden päivän aikana 134 kappaletta, eli yli 300 tonnia. Kaatopaikka-ammattilaisten kanssa pystyttiin hyvin arvioimaan fyysisesti se alue, että mille alueelle näitä kuormia on tullut. Et tämä alue täytyy eristää, koska se pitää etsiä se alue, koska jos se jalka löytyy, niin onhan niitä muitakin ruumiinosia jossakin. Löytöpaikka eristettiin ja seuraavalle päivälle kerättiin apujoukkoja, jotta tarkempi ja laajempi etsintä pystyttäisiin aloittamaan. Ja totta kai aloimme kartoittaa kadonneita henkilöitä, palaamatta jääneet vangit, vihjeiden etsiminen, poliisiraporttien, kaikki päikeraportit, kotihälytykset, väkivaltatilanteet, voisiko tämä liittyä näihin, näiden kartoittaminen sillä lähialueella. Kävimme myös hautausmaita läpi, onko mahdollisesti joku hauta avattu ja siellä varastettu tai katkaistu tämmöinen jalka. Ja myöskin tämä sairaalapuoli kuitenkin, että voisiko tämä olla kuitenkin sairaalajätettä tämä, niin sekin piti tarkistaa. Tässä oli hirveän paljon tehtävää.
Jalka lähetettiin oikeuslääkärin tarkempiin tutkimuksiin ja sille tehtiin ruumiin avaus. Siis silloin kun löydetään irrallinen ruumiin osa, esimerkiksi raaja, niin oleellinen kysymys on se, että onko kyse sairaalajätteestä, eli lääketieteellisessä tarkoituksessa amputoidusta ruumiin osasta vai kuoleman jälkeen paloitellusta ihmisestä. Tästä voidaan tehdä jonkin verran johtopäätöksiä siitä, että minkä kokoisesta ruumiin osasta on kyse ja ennen kaikkea siitä, kuinka se on irrotettu. Amputaatiossa raaja irrotetaan aina tietyllä tavalla, joka ei ole samankaltainen kuin se, kun joku lääketiedettä tuntematon ihminen paloittelee ihmisen. Suomessa kaikille kuolleille tehdään kuolemansyyn selvitys, jolloin tarvittaessa tehdään ruumiin avaus. Oikeuslääketieteellinen kuolemansyyn selvitys tehdään silloin, jos ei tiedetä, mihin ihminen on kuollut tai epäillään henkirikosta, itsemurhaa tai tapaturmaa. Oikeuslääketiede on erittäin tärkeä osa tätä henkirikostutkintaa ja varsinkin tämmöisessä tapauksessa, jos niin kuin ei löydy ruumista, vaan osa siitä. Oikeuslääketiede pystyy antamaan sellaisia tietoja, että pystytään suuntaamaan sitä tutkintaa. Se on yksi peruskivijalka, mihin tämä henkirikostutkinta perustuu teknisen tutkinnan lisäksi. Ja nämä kaikki käyvät taktisen tutkinnan kanssa yhteistyötä. Ruumiinavauksessa paitsi tarkastellaan kaikki elimet yksitellen, sen lisäksi voidaan ottaa näytteitä. Pääsääntöisesti otetaan ainakin niin sanottuja histologisia näytteitä, eli pieniä mikroskooppitarkasteluun tarkoitettuja kudospaloja eri elimistä. Tarvittaessa otetaan myös oikeuskemian näytteitä ja niistä tutkitaan, mitä kemiallisia aineita tämä ihminen on eläessään käyttänyt. Vaikeusastetta lisätään oleellisesti silloin, kun ihmisestä löytyy vain yksittäinen ruumiinosa. Ensimmäinen kysymys tietenkin on se, että onko tämä ruumiinosa irrotettu elävästä ihmisestä vai vainajasta. Tähän vastaaminen ei aina ole helppoa eikä se välttämättä ole edes mahdollista. Sen lisäksi katsotaan, pystytäänkö päättelemään kuolin ajasta jotain, pystytäänkö näkemään jotain vammoja. Irrallisesta ruumiinosasta saadaan rajallinen määrä oikeuskemiallisia näytteitä. Välttämättä ei pystytä sanomaan esimerkiksi sitä, että mikä oli tarkka jonkun aineen pitoisuus veressä. Voidaan vaan sanoa, että tämä henkilö on eläessään käyttänyt näitä aineita. Kuolemansyyn selvitys vaikeutuu aivan oleellisesti näissä tilanteissa. Välttämättä kuolemansyytä ei pystytä ollenkaan määrittämään. Jalan oikeuslääketieteellisessä tutkimuksessa pystyttiin arvioimaan, että uhri oli ollut kuolleena 3 tai 4 vuorokautta. Ihmisen iän määrittäminen irrallisen ruumiinosan perusteella on myös erittäin vaikea. Jonkin verran voidaan päätellä verisuonien kunnosta, lähinnä karkea arvio, onko ihminen nuori vai vanha. Ja tietenkin riippuu oleellisesti siitä, että mistä ruumiinosasta on kyse, että mitä enemmän on jäljellä, niin sitä enemmän tietenkin pystytään sanomaan. Mutta ihan tarkkaa ikää ei ole mahdollista määrittää. Koska poliisin oma tutkinta ei tuottanut tulosta eikä sopivaa henkilöä löytynyt, päätti poliisi julkaista tiedotteen ja pyytää yleisöltä vihjeitä. Me saatiin pituusarvio 173 senttiä plus miinus 4 senttiä. Ikähaarukka valitettavasti oli pitkä, 20-60 vuotta. Ja periaatteessa me laadittiin tiedote, joka olisi saattanut olla vääräkymättä miehen jalka, koska sehän olisi voinut olla yhtä hyvin naisenkin jalka. Tällainen ensitiedote lähti sitten julkisuuteen ja ihmiset ilmoittaisivat, jos jotakin ihmistä ei ole tavattu. Varauduttiin siihen, että tämä vaatii työtä ja kuitenkin lähtökohdat oli aika heikot, kun meillä ei ollut henkilöllisyyttä tälle jalalle. Se oli ydinasia, tapahtumapaikka oli epäselvä ja vielä tuossa vaiheessahan me vielä tienneet, että mitä kaikkea tähän liittyykään. Minkälaista väkivaltaa ja väkivallan käyttöä. Poliisilla oli käsissään niin kutsuttu pimeä henkirikos. Kaatopaikalta oli löytynyt jalka, mutta poliisi ei tutkimustensa perusteella saanut selville, kenelle se kuului. Poliisi päätti julkaista tiedotteen, jossa se pyysi ihmisiä ilmoittamaan lähiaikoina mahdollisesti kadonneista ihmisistä. No kyllä se herätti, niin kuin, voiko sanoa, aika paljonkin mielenkiintoa, joka oli tuossa asiassa hyvä, koska meillä oli käsissä pimeä henkirikos. Ja tiedottaminen on kuitenkin yksi tärkeä tekijä silloin, kun pimeä henkirikosta tutkitaan, että saadaan tietoja ja myöskin mahdollista vähän painetta tälle tekijälle tai tekijöille. Kaatopaikka etsintä alkoi myös saman tien.
Ja minun ohje siellä kaatopaikalla oli, että sormen kokoiset palaset pitää löytää. Ja myöskin se, että jos näistä kasseista löytyy jotakin verisiä vaatteita, papereita, koska jalka on irrotettu, niin oletus, että verta on tullut jossakin paikassa paljon. Kaatopaikalla etsintään osallistui useita poliiseja, ruumiskoiria ja oppilaita poliisikoulusta. Läheisestä varuskunnasta saapui varusmiehiä avustamaan alueen eristämisessä. Kun päästiin siitä portista sisään, niin avautui ihan valtava kaatopaikka. En ole niin isolla kaatopaikalla koskaan ollut. Ja lisäksi oli miljoonia lokkeja siellä. Et se jäi niin kuin mieleen. Ja, mutta sitten kun mentiin sinne kaatopaikalle itsessään, niin siellä jäättiin sitten vähän niin kuin lohkoihin. Meitä oli pari koiraa silloin, kun minä menin sinne. Ja sitten omilta lohkoilta sitten alettiin etsimään. Sen tyyppisissä rikoksissa, missä ruumis on osittain kateissa ja sitten löydetään tekopaikka, niin ruumiskoira on niin kuin perustyökalu, millä aloitetaan lähes aina. Kun on epäily tekopaikasta, niin ensimmäisenä paikalle menee ruumiskoira. Merkkaako se sen vai ei? Ja se on erittäin tärkeää sitten, että ei suunnata sitä tutkintaa väärään paikkaan. Jos on joku iso etsittävä alue, niin ruumiskoira pystyy merkkaamaan ne tietyt kohdat, mihin teknistä tutkintaa tullaan kohdistamaan. Ja ruumiskoiran merkkaamisella on jopa näyttöä oikeudessakin. Koira haistaa vaikka mitään ei näy, se on aivan uskomaton sen koiran hajuaisti. Koiran nenähän ei mikään kone korvaa, se on ihan varma juttu. Olen siitä 100% varma. Eli se on ihan äärimmäisen tarkka ja mieletön hajuaisti, kunhan sitä ihminen vaan osaa käyttää. Kyllä se vaativa tehtävä oli tämä etsintä siellä kaatopaikalla. Alue oli valtava ja jätettä oli monta metriä, jos ei 10 metriä paksulti siellä. Mutta ihan luottavaisin mielin tietenkin mentiin. No kyllä me asennouduttiin koko ajan siihen, että kyllä tämä juttu jollakin tavalla vielä kyllä selviää. Ja kyllä mä siinä sotapäiväkirjan kirjoitin, että nyt tarvitaan pitkää pinnaa, huumoria ja motivointia ja katsetta eteenpäin ja näin me mentiin. Ruumiskoirat haistelivat myös jäteauton reitillä olleita roskalaatikoita ja katoksia. Se oli sellainen niin kuin huono tieto, kun me kartoitettiin, mistä kaikkialta näitä kuormia ajetaan. Keski-Uudeltamaalta ja Helsingistä, eli noin 1 miljoona ihmisen alueelta. Niin nämä viimeisten reittien haistattamiset koirilla, niin se oli kuitenkin mahdoton tehtävä, koska niitä tulee niin isolta alueelta. Niin se linja ei niin kuin lähtenyt vetämään. Mutta sitten jatkettiin näitä roskislöytöjen ja sieltähän löytyikin osoitetietoja ja laskuja ja näitä ja ruvettiin niitä tsekkaamaan, että voisiko ne liittyä siihen tapaukseen. Löytyi niitä verisiä vaatteita muun muassa, aiheutti paljon meillä toimenpiteitä, että saattaisiko liittyä. Yksi tapaus oli sellainen, että me saatiin sitten selville, missä oli tapahtunut, niin jollakin tytöllä oli tullut kovasti verta nenästä ja sitten ne paperit ja vaatteet oli joutunut roskiksi, eikä liittynyt tähän tapaukseen mitenkään, mutta tämän tyyppisiä asioita tuli ja vihjeitä ei hirveästi tullut, mutta niitäkin tuli jonkin verran ja kaikki tietenkin tsekattiin sitten viimeiseen asti läpi. Henkirikoksen periaatehan onkin, että 90% on turhaa työtä, mutta se pitää tehdä, että löytää se 10% oikeita, että kaikki katsotaan ja joku heikkokin vihje, niin se saattaa olla erittäin tärkeästi loppujen lopuksi. Kyllä monta kertaa siellä kaatopaikalla tuli mieleen, että alue oli niin valtava ja laaja. Välillä tuli tunne, että kunhan nyt jotain löydetään, niin sekin on jo kova juttu. Oli niin laaja alue. Kyllähän se koiran nenään tietysti aikamoinen paikka tuo kaatopaikka on. Että kyllä siellä niitä NS-merkkauksia, mitkä nyt tietysti näki, että ei välttämättä tuli ihan oikein, mutta jotain, kun on eläimen raatoja tai takaisin koiraa kiinnostaa, mutta ei varsinaisia merkkauksia tullut. Mutta kuitenkin näkee, että kun koira kiinnostuu jostain, niin se jätesäkki sitä avataan. Nythän tämä oli ruumiskoirille sillä lailla ongelma, niin kun siellä oli eläinjätettä joukossa. Meilläkin meni tutkintaan joitakin palasia, niin oli lammasta muun muassa ja... Kaatopaikalla etsinnässä käytettiin traktoria, joka kauhoi roskia ja levitti ne asfaltille ruumiskoiran haisteltavaksi. Ja jos koira oli kiinnostunut jostain jätepussista tai mistä tahansa, niin se avattiin ja katsottiin, mitä siellä on. Neljäntenä etsintäpäivänä traktori kaatoi jälleen kerran kauhallisen roskia asfaltille. Saman tien, kun se kuorma tiputettiin siihen platalle, niin
melkein kaikki, ketkä siinä oli vieressä, niin näki, että nyt on jotain erikoista. Aika iso joku kappale tipahti sieltä kauhasta siihen ja mietittiin sitten, että mikä tämä voi olla. Ei pystytty tunnistamaan yhtään, että kuuluuko ihmiselle vai eläimelle. Oli sen verran kauan ollut jo siellä maan alla. Ja tämä oli ratkaiseva löyty tavallaan. Se oli noin 20 senttiä tuosta rintalastan alapuolelta leveä keskiruumiin kappale. Aika pienestäkin ruumiinosasta voidaan saada tietoa, varsinkin jos kyse on vartalon osasta, jolloin elimiä on jäljellä. Jolloin voidaan katsoa, että onko näissä elimissä mahdollisesti jotain sairauksia, josta voitaisiin päätellä jotain tästä ihmisestä. Ja samoin esimerkiksi saattaisi olla näkyvissä jotain aikaisempien leikkauksien jälkiä, joka taas antaa lisää tietoa asiasta. Ja riippuu aika paljon siitä, että mitä elimiä on jäljellä. Esimerkiksi maksa on erittäin informatiivinen. Siitä saadaan paljon tietoa ihmisen elintavoista ja ennen kaikkea niistä lääkkeistä tai huumeista, joita hän on elinaikana käyttänyt. Siinä oli siinä keskiruumiissa 13 teräaseen reikää ja sisäelimistä oikeuslääkäri pystyi päättelemään ikää paremmin ja myöskin sen, että tämä uhri on tottunut alkoholin käyttäjä, mutta ei kuitenkaan mikään alkoholisti. Nyt poliisi pystyy tarkentamaan medialle lähettämänsä tiedotetta. Etsittävä, kadonnut henkilö on iältään noin 20-30-vuotias. Ja sen jälkeen me ryhmässä me pidettiin palavereita joka päivä, niin pähkäätin tästä alkoholin käytöstä ja tällaisesta, että todennäköisesti tämä ihminen on jonkun palvelun edun piirissä tai hän joutuu käymään ilmoittautumassa TE-keskuksessa tai jossakin vastaavassa. Me lähetettiin kaikille Keski-Uudenmaan TE-keskuksille, sosiaaliviraston, Kelaan kyselyt, onko joku henkilö, joka ei ole käynyt määränpäivää mennessä ilmoittautumassa tai jotain muuta. Ja tämä tuotti sitten tulosta. Me saimme paljonkin listoja. Alussa nimiä oli liikaa. Kelasta tuli sellainen lista, kun oli 1800 nimeä, mutta vähän lyhyempiäkin listoja. Mutta niitä alettiin käymään läpi. Jos joku oli epäilyttävä, niin ruvettiin kartoittamaan kaveripiiriä ja jututtamaan kavereita. Mutta tämä on just sitä niin sanottua turhaa työtä, joka on pakko tehdä. Tässä on karsittua se turha pois ja päästään eteenpäin. Kunnes sitten tämä yksi nimi tuli esille, joka loppujen lopuksi oli sitten uhri ja liittyi siihen Keski-Uudenmaan alueeseen niin kuin henkilönä ja asujana. Tästä Heinäsuomasta se löytyi kuitenkin tämä oikea kohde. Löydettyjen ruumiinosien perusteella pystyttiin rajaamaan, että kyseessä oli noin 20-30-vuotias mies, joka käytti runsaasti alkoholia. Poliisi epäili miehen kuuluvan jonkin sosiaaliturvan piiriin ja erilaisia rekistereitä seulomalla poliisi löysi tuntomerkkeihin sopivan henkilön. No siinä sitten ilmeni, että eräs henkilö ei ollut nostanut näitä tukia ja sitten sekin, että hänellä oli ollut sovittu tapaaminen sosiaalitoimistossa ja hän ei ollut sinne ilmaantunut. Että siitä sitten ruvettiin niin kuin päättelemään, että tämä nuori mies voisi olla tämä uhri. No tietysti sitten otettiin hänen vanhempiinsa yhteyttä ja ei he tiennyt sitten pojasta, muistaakseni sillä tavalla tarkemmin, että missä hän sitten on, mutta että Hyvinkäällä tai Järvenpäässä. Ruvettiin tietysti selvittämään kaikista rekistereistä, että onko siellä jotain merkintöjä ja tiedusteluilla sitten, että missä hän on mahdollisesti sitten viettänyt aikaansa, kun on sellainen mielikuva, että mitään sellaista vakinaista osoitetietoa hänellä ei olisi ollut. Siitä sitten se eteni, että hän on oleskellut täällä Hyvinkäällä. Poliisi selvitti, että mahdollisen uhrin lähipiiriin kuului Hyvinkäällä asuva 23-vuotias Jarno Elg ja hänen 17-vuotias tyttöystävänsä Terhi Tervashonka. Poliisi päätti hakea pariskunnan puhutettavaksi. He kertoivat puhuttelussa, että tuntevat henkilöjä on ollut heillä yötä ja sieltä vaatteitakin hänellä on jäänyt, kun hän oli sen tyyppinen henkilö, että nukkuu kaverien luona niin sanotusti milloin missäkin, vähän tämmöinen liikkuva sorttia, mutta eivät ole sitä nyt nähneet vähän aikaa, että eivät osaa sanoa, missä se on. Samaan aikaan
niin ruumiskoira meni haistamaan tämän kämppää, koska se oli sillä tavalla mielenkiintoinen, että siinä asunnossa oli muun muassa tapettu koira aikaisemmin, ja siihen liittyi tämmöistä saatanan palvontaa tai tähän liittyvää toimintaa, niin se oli mielenkiintoinen kohde. Tämä ruumiskoira kävi haistamassa, mutta se ei siellä merkannut mitään. Ruumiskoiran ohjaaja sanoi, että tämä koira on vasta koulutusvaiheessa ja on kokematon, että ei täysin kannata tähän koiraan luottaa. Mutta kun uhrin henkilöllisyys ei ollut vielä varmistunut ja tässä puhuttelussa ei tullut mitään eikä ruumiskoiraa merkannut mitään, niin nämä kaksikko päästettiin kotiin. Mutta tämä kuitenkin herätti meillä niin paljon mielenkiintoa, että tässä ei ihan kaikki vielä ole. Ja me jatkettiin sen lähipiirin puhuttamista ja samaan aikaan otettiin varmuuden vuoksi tämän epäilyn uhrin omaisista DNA-näyte. Ja näissä lähipiirin puhuttelussa tuli lisää tietoa, että sen viikonlopun aikana, milloin tämä teko oletettiin tapahtuvan, olisi liikkunut tämän paripaljakon mukana. Niin se vahvisti sitä epäilyä lisää, että otetaan ne seuraavana päivänä uudestaan puhutteluun. Poliisi alkoi epäillä, että tapauksen saattoi liittyä saatanan palvontaan. Suomessa on tehty tämmöinen niin kuin käsitteellinen ja tämmöinen kielellinen ero. Puhuttu usein kahdesta termistä, saatanan palvonnasta ja satanismista. Toisaalta voitaisiin käyttää myös ihan tämmöistä kattotermiä, tavallaan puhua satanismista, jonka alle mahtuu hyvin monentyyppisiä erilaisia virtauksia, suuntauksia, ilmiöitä. Osa on vähän keskenään niin kuin jännitteisiä ja ristiriidassakin. Kun sitten puhutaan tällä termillä saatanan palvonta, niin silloin viitataan niin kuin tämmöiseen ilmiöön, jossa niin kuin, sen voisiko sanoa tavallaan kristinuskon ehkä käänteismuotoon, jolloin siinä on keskiössä siis niin kuin saatana tämmöisenä yliluonnollisena voimana, entiteettinä, johon jollain tavoin halutaan liittyä, olla yhteydessä johonkin uskotaan, jolta uskotaan saavan voimaa ja myös erilaisia niin kuin hyötyjä. Ja sitten on puhuttu niin kuin satanismista, joka on enemmän tämmöinen niin kuin filosofisesti orientoitunut. Suomessa sitten, ja tavallaan kun puhutaan modernista saatanan palvonnasta, niin yleensä on niin kuin, viitattu tämmöisiin niin kuin erilaisiin ryhmiin ja jengeihin tai yksittäisiin henkilöihin, jotka on useimmiten niin kuin nuoria ja nuoria aikuisia, johon on usein liitetty myös sitten tämmöinen niin kuin antisosiaalinen käyttäytyminen ja jopa tämmöinen rikollinen toiminta. Tämä satanismin ja saatanan palvonnan esiin tuleminen tutkinnassa niin aiheutti sen, että me tarvimme koulutusta. Kirkon tutkimuskeskuksen johtaja Harri Heino, joka oli perehtynyt aiheeseen, piti meille parin tunnin luennon. Tämä oli tämä sillä lailla vieras alue ja siihen oli pakko syventyä. Satanismin historia ja saatanan mytologian historia on hyvin pitkä. Tietysti ihan tuolta niin kuin kristinuskon alkuvaiheesta saakka. Suomessa laajempaan julkisuuteen liittyen tähän niin kuin satanismin, saatanan palvonta, paniikki-ilmiöön rantautui siellä niin kuin 90-luvun alkupuolella. Suomessakin heräsi niin kuin tiettyjen tahojen puolella huoli nimenomaan tästä niin kuin nuorten parissa niin kuin ilmenevästä saatanan palvonnasta. Jarno ja Terhi haettiin seuraavana päivänä uudestaan puhutettavaksi. Samaan aikaan toinen ruumiskoira kävi tutkimassa asunnon Hyvinkäällä. Kuunneltiin sitä koirapoliisin ohjetta, että pyydettiin toinen koira paikalle. Ja toinen koira, kun tuli paikalle, merkkasi sitä kerrostalon rappua jo ovesta tultuaan sisään. Ja tämä kohdeasunto oli kakkoskerroksessa, niin sehän merkkasi sen heti. Ja kaveripiiriäkin jututettiin, niin sieltä alkoi pikkuhiljaa tulla vihjeitä, että se olisi kuollut siellä asunnossa tämä uhri, ja se uhri on se, minkä me epäiltiinkin olevan. Niin nämä vahvisti niin paljon asiaa, että pidätettiin sitten maanantaipäivänä tämä parivaljakko. Ja sen lisäksi tuli kaksi muutakin nimeä, jotka saattaisi liittyä tähän tekoon. Toinen haettiin samana iltana Keravalta, tämmöinen 16-vuotias poika. Ja se neljäs henkilö, joka selvisi silloin vähän myöhemmin illalla, niin hänet haettiin sitten tiistaina seuraavana päivänä kuulusteluihin. Ja tässä vaiheessa alustavissa kuulustelussa aika nopeasti kävi esille, että myönsivät, että uhri on se, jota me epäiltiin sen olevan, ja hän on kuollut siinä asunnossa.
media oli kiinnostunut tästä jutusta yhdessä vangitsemiskäsittelyssä, minun piti ottaa asianajajille niin sanotusti juoraamiskielto. Tuli epäilyjä, että joku vuotaa tietoja näistä yksityiskohdista lehdistölle, niin tämmöinenkin täytyi. No, viranomaisten ja median mielenkiinto, siis saatananpalvontaan tai satanismiin, niin se nousi ennen muuta tavallaan siitä ajatuksesta ja huolesta, että tässä on niin kuin erityisesti niin kuin nuoria ihmisiä mukana ja tähän liittyy se rikollinen toiminta ja tämmöinen erilainen hyväksikäyttö oli siinä niin kuin fokuksessa. Että ilman näitä elementtejä, niin ei se olisi noussut tämmöisiin niin kuin isoihin iltapäivälehtien otsikoihin. Tutkintaa, miten mä sanoisin, häiritseviä asioita oli se, kun alkoi huhut liikkumaan, että niitä uhreja on enemmän. Mä eristin sen asunnon kokonaan kuukauden päiväksi. Ja tekniikka lähti tekemään erittäin tarkkaa tutkimusta, koska nämä huhut oli kuitenkin liikkunut jo pitemmän aikaa, niin piti pystyä varmistumaan, että voiko niitä olla enemmän. Ja sitten kun sieltä asunnosta löytyy myös muiden ihmisten vaatteita kuin nämä kolme. Tämän ilmiön ympärille on aina liittynyt enemmän niin kuin oletuksia, huhuja, spekulaatioita, pelkoja. Niin kuin ihan niin kuin fantasianomaista kerrontaa ja perinnettä. Eli se on yhtä lailla niin kuin osa tätä ilmiökenttää, siis nämä niin kuin salaliittoteoria-ajattelukin. Käsityksiin saatanan palvonnasta ja satanismista, niin siinä on ollut myös mukana ilman muuta myös media rakentamassa tätä kuvaa, että mitä saatanan palvonta on, mitä siellä tehdään. Ja sitten ilman muuta oman antinsa tähän niin kuin satanismiin liittyvän paniikki-ilmiön antoi erilaiset herätyskristilliset liikkeet, jotka oli hyvinkin niin kuin keskeisesti pitämässä esillä tätä näkemystä, että on tämmöisiä järjestäytyneitä verkostoja, joissa esiintyy nimenomaan niin kuin väkivaltaa, lasten seksuaalista hyväksikäyttöä, jopa ihmisuhreja. Nämä oli niitä spekulaatioita, mitkä silloin siellä Yhdysvalloissa erityisesti 80-luvulla sitten niin kuin lähti liikkeelle. Ja niitä tosiaan tutkittiin ja järjestettiin oikeudenkäyntejä ja noin poispäin. Mutta kaiken kaikkiaan siis ei sieltä ole koskaan löytynyt mitään evidenssiä, että tämmöisiä järjestäytyneitä niin kuin verkostoja toimisi, jossa niin kuin harjoitettaisiin tämän kaltaista niin kuin rikollista toimintaa. Kuulustelussa edettiin aika tavalla niin kuin näissä normaalisti edetään, että ensin kerrotaan pikkusen ja niissä on ristiriitoja. Seuraavana päivänä päästään askel eteenpäin ja siitä alkaa muovautumaan semmoinen kokonaisuus. Nämä viisi henkilöä, jotka tähän tapaukseen liittyvät, niin kävivät Järvenpäässä olevassa kristillisessä kahvilassa. Tämä päänelikkö, lukunottamatta tätä keravalaista nuorta poikaa, oli tuttu porukka siellä. He olivat käyneet aikaisemminkin tämmöistä uskonnollissävytteistä väittelyä näiden kahvilanpitäjien kanssa aikaisemminkin, niin tänäkin iltana. Ja sieltä he poistuivat sitten yhdessä junalla Hyvinkäälle, mistä menivät sitten tämän Terhi Tervashonkan ja Jano Erkin asunnolle. Täällä he jatkoivat sitä kotitekoisen kiljun juontia ja black metallin musiikkia, joka soi käytännössä jatkuvasti. Erityisesti tutkinnassa tuli esille, että tätä Kainin Aabelin uhraukseen liittyvää kappaletta kuunneltiin useamman kerran. Tämä ilta muuttui sitten sillä tavalla sadomasokistiseksi leikiksi, missä tämä uhri oli vapaaehtoisesti mukana, mikä lähti siitä sitten käytännössä liikkeelle, että Jarno Elk laittoi käsinsä nahkaiset niittirannekkeet. Uhri riisuutui alasti ja hänelle laitettiin koiran talutushihna ja häntä talutettiin sitten ympäri huonetta. Tällä tavallaan niin kuin alistamisleikkiä. Kaikki oli vapaaehtoista tähän asti. Ja jossakin vaiheessa iltaa tämä Jarno Elk löi osittain tajuttomaksi tämän uhrin ja uhri raahattiin siihen olohuoneen patjalle. Poliisi pidätti neljä henkilöä, jotka olivat viettäneet uhrin kanssa aikaa surmailtana. Kuulustelussa tuli ilmi asioita, joiden perusteella poliisi alkoi epäillä tapauksen liittyvän saatanan palvontaan. Niin, Terhi Tervashongan ja Jarno Elkin lisäksi siellä oli kaksi muuta henkilöä.
He olivat samalla tavalla kiinnostuneita saatanan palvonnasta ja näihin liittyvistä asioista ja olivat varmaan osittain sen takia mukana täällä asunnolla. Illan aikana oli juotu runsaasti kotitekoista kiljua ja kuunneltu musiikkia. Jossain vaiheessa mukana oli tullut sadomasokistinen leikki, jonka yhteydessä Jarno Elk löi uhrin tajuttomaksi. Välittömästi tämän jälkeen alkoi teräaseella lyönti tätä uhria eri puolille vartaloa. Ensimmäisten lyöntien aikana uhri havahtui ja alkoi huutamaan ja pyysi lopettamaan. Tässä vaiheessa hänelle laitettiin ilmastointiteippiä suuhun ja lyöntiä jatkettiin. Hän sai irrotettua tämän teipin ja pyysi kavereitaan lopettamaan. Ja hän kertoi, että ei hän kerro tästä kenellekään. Uhrin kädet ja pää teipattiin tiiviisti ja todennäköisesti tässä vaiheessa uhri kuoli tukehtumalla. Ja tämän jälkeen alkoi se, mitä syyttäjäkin käytti haastehakemuksessaan, rituaalin toinen vaihe, tämä ruumiin silpominen ja häpäiseminen, mihin liittyy sitten nekrofiliaa ja sukuelinten silpomista ja vatsaontelon aukaisemista ja vatsaontelosta veren juomista nimenomaan Elkin toimesta. Tässä vaiheessa yötä nelikon nuorin jäsen pääsi pakenemaan asunnosta. Ja siinä oli semmoinen ilmapiiri, tuli kyllä siinä kuulustelussa, että sillekin olisi voinut käydä huonosti, jos ei olisi lähtenyt sieltä. Mutta onneksi se lähti. Kyllä tutkinnassa selkeästi tuli esille, että Jarno Elk on tämmöinen päällepääsmerian johtohahmo tässä, joka johti tätä toimintaa Terhi Tervasongan kanssa. Ja nämä muut toimivat vähän niin kuin osittain pakotettuna tai muuten painostettuna. Kolmas henkilö poistui asunnosta seuraavana aamuna, jolloin Jarno ja Terhi aloittivat ruumiin paloittelun kylpyhuoneessa. Ja seuraavien päivien aikana sitten kasseissa, muovikasseissa vietiin lähialueiden roskiin. Mikä sitten päättyi siihen, että se jalka löytyi sieltä kaatopaikalta 24.11. Merja Hermonen väitöskirjassa on laajasti tutkinut tätä saatanan palvontaa satanismiin liittyvää niin kuin ilmiötä nuorten parissa 90-luvulla, niin siellä nousi niin kuin monenlaisia teemoja. Oli ihan tämmöistä niin kuin ikään kuin katsomuksellista etsintää, oman tien etsimistä. Kyllä siellä näkyi semmoista niin kuin sosiaalista ongelmaa taustalla, jonkinlaiseen ehkä sosiaaliseen syrjäytymiseen, oli päihteiden käyttöä. Usein myös ehkä jonkinlaisen tämmöisen niin kuin tietynlaisen viiteryhmän etsimiseen, johon on niin kuin helppo samaistua. Esimerkiksi kokemusta, että kuuluu tämmöiseen niin kuin erityiseen joukkoon. Usein siellä oli juuri se ajatus, että haluttiin jollain lailla myös kapinoida sitten niin kuin tämmöistä perinteisiä arvoja kohtaan tai perinteistä uskonnollisuutta kohtaan. Jarno Elk ja uhri olivat tunteneet toisensa jo pidemmän aikaa, ja uhri viettikin usein aikansa Hyvinkäällä Jarnon asunnolla. Tämä uhri oli ollut siellä yötä useinkin, ja saattoi olla välissä viikkoja pois, ja sitten oli taas yötä siellä, ja tämä black metal-musiikki yhdisti heitä, ja sitten tämä sama aatteellinen näkemys tähän saatanan palvontaan tai satanismiin yhdisti heitä. Mutta hyviä ystäviä he meidän käsityksen mukaan, ja black metal on yksi niin kuin tämän raskaan rockin yksi alalajeista. Black metalin erityispiirre on, että tämmöisellä niin kuin satanismilla ja saatanan mytologialla, saatanaan liittyvällä perinteellä on semmoinen tietty keskeinen merkitys tässä niin kuin sanotuksissa ja symboliikassa. Jotkut black metal-bändit on enemmän suuntautunut ehkä myös tämmöiseen esikristilliseen niin kuin pakanuuteen, ei välttämättä niinkään saatanaan tai saatanan palvontaan, että sielläkin löytyy näitä eri alalajeja. Mutta tämä ei missään nimessä tarkoita sitä, että niin kuin kaikki black metalin harrastajat tai kuuntelijat tai soittajat olisivat tämmöisiä niin kuin ideologisia satanisteja. Tänään oikeuskäsittelyyn edennyt Hyvinkään paloittelusurma on paljastunut ennen kuulumattoman raaksi. Kyseessä on tiettävästi maailman ensimmäinen saatananpalvojien tekemä rituaalimurha, joka on johtanut syytteisiin. Tapaus tutkittiin murhana, johon liittyi vahvasti saatanan palvonta. Poliisi tutki, oliko surma suunniteltu ja oliko se osa saatanan palvontarituaalia.
tässä oli tämä satanismi kuitenkin, se liittyy, vaikka ei sitä suoraan syyksi sanottu tätä saatanan palvontaa, mutta kyllä se kuitenkin, se oli siinä ainakin taustalla. Se ajautui sen tyyppiseksi, siltä se näytti. Jarno Elkhän oli sillä tavalla tuttu Hyvinkään poliisille, että siellä oli poliisi joutunut muutaman kerran käymään siellä asunnolla. Ja myöskin se, että siellä oli tapettu koira siellä asunnossa. Elkä oli surmannut oman koiransa 30.10. Ja siitä oli tullut tämmöinen eläinrääkkäystapaus. Niin meitä kiinnosti, että no miten se koira oli tapettu. Ja me tehtiin sille koiralle niin sanottu ekshumaatio. Me tiedettiin, mihin se oli haudattu. Me kaivettiin sen ylös ja vietiin oikeuslääketieteen laitoksille. Sekin tutkittiin ja koirakin oli tapettu teräaseella keuhkoihin lyömällä siinä asunnossa. Tehtiin kotietsintä, niin sieltä löytyi saatanan palvontaan tai satanismiin liittävää rekvisiittaa, näitä pentagrammeja 666. Ja asunnostahan löytyi myös omaketisiä kirjoituksia, jotka Jarno Elkä oli kirjoittanut, jossa oli niin kuin tähän saatanan palvontaan liittyvää tekstiä. Ja se, mikä jäi erikoisesti mieleen, sieltä löytyi tämmöinen levy, jonka kannessa oli silvottujen ihmisten osia, ja se levy pitää sisällään tämmöistä elokuva-äänitehosteita, kun ihmistä leikataan tai kidutetaan, niin tämmöisiä ääniä. Tämmöisiä sieltä löytyi asunnolta ja tuntui ihmeelliset, että miksi tämmöisiä yleensä niin kuin julkisesti myydään. Nämä kaikilla oli merkitystä, kun kysymyksessä oli kuitenkin murha, ja siinä on elinkautinen tuomio maksimin rangaistuksena, niin kaikki yksityiskohdat täytyy selvittää ja millä on merkitystä tähän kokonaisuuteen liittyen. Niin. Mitään tämmöisiä niin kuin yhtenäisiä niin kuin rituaalikäytäntöjä ei tällä kentällä ole niin kuin, muotoutunut ne henkilöt tai ryhmät, joissa sitten niin kuin oli kiinnostusta tämmöiseen ideologiseen satanismiin eri muodossa. Rituaalit saattoi olla hyvin monen tyyppisiä, niitä niin kuin kehiteltiin aika paljon itse. Vaikutteita saatettiin poimia ihan niin kuin populaarikulttuurista, okkultismin kentältä ja myös ihan niin kuin niiden käsitysten pohjalta, joka niin kuin näillä henkilöillä itsellä niin kuin saattoi olla, että mitä saatanan palvonta niin kuin tulisi olla. On käytetty erilaisia symboleja, tosiaan tämä tietysti on vähän kliseenomainen 666 tai koruna, joku pentagrammi väärinpäin. Mutta se, että olisi ollut jotain tämmöistä niin kuin vakiintunutta käytäntöä, että juuri näitä symboleja pitää käyttää, niin ei ole ollut. Me palavereissa päätettiin, että muun ruumiin osien löytyminen on erittäin tärkeää. Ja tietenkin myöskin omaisten kannalta on tärkeää, että sitä muutakin ruumista löytyisi. Niin tämän takia päätettiin, että tämä alue, mihin nämä 134 kuormaa autollista on tuotu, käydään läpi. Kaatopaikan etsinnöissä oli löytynyt vain jalka ja kappale keskiruumista. Kun etsintää oli jatkettu 3 viikkoa, päätettiin se lopettaa. No sen jälkeen, jos tutkintaa olisi kaatopaikalla jatkettu, se olisi ollut kolminkertainen määrä sitä, mitä nyt oli tutkittu, niin silloin päätettiin, tai minä itse asiassa päätin sen, että enää ei jatketa, että se ei enää hyödytä. Se olisi ollut niin valtava urakka. Ja se oli muutenkin valtava urakka, kun joka päivä oli 6-10 poliisimiestä haravoimassa rautaharavilla sitä ja koira paikalla, niin ei meillä ole resursseja enää siihen. No nämä poliisimiehenä tietenkin toivoo, että sieltä löytyisi koko kroppa, että saataisiin omaisille sitten vietyä viestiä sen mukaan, mutta ei kuitenkaan sitten löydetty enempää, että se oli kyllä paha pettymys kaikille. Näin ikävä kyllä täytyy todeta, että se muodostui hänelle hautapaikaksi. Jalan löytyminen kaatopaikalta oli onnekas sattuma ja se edesauttoi tapauksen selvittämisessä. Minä uskon niin, että rikos olisi kuitenkin selvinnyt, mutta pitkällä viiveellä. Nämä oli puhunut nämä tekijät kuitenkin kaveripiirilleen tästä teosta. Tämä kaveripiirikin oli tähän saatananpalvontaan ja satanismiin niin kuin suuntautunut. Olen vähän varma, että joku olisi myöhemmin kertonut siitä viranomaisille, ei hyväksyneet tätä tekoa. Ja kun nämä ei malttaneet olla kehumatta tästä tapauksesta. Motiivia surmaamiselle poliisi ei saanut selvitettyä. Tutkinnassa ei kyllä selvinnyt se, että miksi.
miksi tämä oikeastaan tapahtui, miksi hyvä ystävä surmattiin jo vielä tällä tavalla. Niin. Riistäytyykö tämä sitten käsistä vai mikä siellä tapahtuu, mutta tätä ihmeellistä se tuntuu, että oma ystävä tapetaan tällä tavalla. Se, että ikään kuin tämän kaltainen niin kuin toiminta, rikollinen karmea toiminta, mikä siihen liittyy, että se olisi niin kuin jotenkin tyypillisesti saatananpalvontaan liittyvä, on siinä mielessä niin kuin ongelmallinen. Itse asiassa ihan kansainvälisestikin katsoen tämän tyyppisiä rikoksia on ihan äärimmäisen niin kuin vähän tapahtunut. Kyllä mä sanoisin, että tämä Hyvinkään tässä rikostapauksessa siinä on erinäisiä asioita vaan niin kuin hyvin kammottavalla tavalla niin kuin, loksahtanut yhteen. Riippumatta siitä, että siellä olisi niin kuin kuitenkaan ollut tämmöistä ikään kuin jonkinlaista koherenttia, ideologista, vakaumuksellista taustaa niin kuin keskeisenä vaikuttimena. No, vangitsemiskäsittelyssä pääsääntöisesti niin kuin myönnettiin, että uhri on kuollut siellä asunnossa, mutta nimikkeenä oli murha, niin se kiistettiin. Hyvinkään käräjäoikeus on tuominut paloittelumurhajutun päätekijän elinkautiseen vankeusrangaistukseen. Oikeuden mukaan raassa ja julmassa teossa toteutettiin saatananpalvontariittejä. Jarno Elk sai elinkautisen tuomion murhasta ja Terhi Tervashonka tuomittiin täyttä ymmärrystä vailla ja nuorena henkilönä tehdystä murhasta 8,5 vuoden vankeuteen. Kolmas henkilö sai törkeästä pahoinpitelystä 3 vuoden tuomion. Teon todellinen motiivi ei koskaan selvinnyt. Teko oli raaka ja julma. Se jäi osaksi synkkää suomalaista rikoshistoriaa. Tätä vangitsemispäivä on mun yksi urani raskaimmista päivistä. Sen takia me 3 tuntia väännettiin niitä vangitsemisia. Mä käyn nämä ilkaiset yksityiskohdat läpi. Suoraan vangitsemisesta, siellä on vähintään 2 TV-kanavaa, vaan tulee 3:kin, niin mä joudun kertoa samasta asioista kielikeskellä suuta, koska tutkinto oli kesken. Etten paljasta, kun se loppuu, niin mä saan tietää, että siellä on paikalla uhri lähiomaan, joka haluaa tavata tutkinnanjohtajan. Niin mennä sitten tämän itkevän omaisen luokse lohduttamaan ja yrittää kertoa samasta asioista niin, että et loukkaa ehkä kärsimystä lisää, niin sen keskustelun jälkeen niin mä olin aika poikki. Henkisesti.